Tässä videossa me pelataan Minecraft läpi, mutta me aloitetaan Netheristä. Me kuvattiin tätä videoa melkein 4 tuntia putkeen, ja tää haaste koitui paljon hankalammaksi kuin me oltiin aluksi ajateltu. Jos tykkäät tällaisista videoista ja haluat jatkossakin nähdä näitä, niin laita ihmeessä videolle tykkäystä ja kanavatilaukseen. Nauttikaa videosta. Eli hakataan eka puuta tästä suoraan. Joo, me katsottiin spawnia vähän silleen, että tää ei oo ihan mahdoton. Katsottiin, että spawnataan jonnekin, missä on puita tässä vierellä, että saadaan jotain työkaluja alkuun. Joo, sillä että me päästään silleen, että me päästään vähän alkuun tässä suoraan, niin sitten, että tää ei nyt oo ihan mahdoton. Jos mä teen crafting table, niin tehdään varmaan nää ihan perus. Joo, tehdään puutyökalut itellä. Varmaan akse ja pikki riittää. Otan sit tästä vähän vielä tätä puuta. Jos pitäisikö lähteä tänne? Mä katon tästä, eikö? Jos mä menen kattoo vähän tänne alaspäin, niin haluatko katsoa tästä ylempää tai sillä mä menen vaan vähän kattoo. Joo, mä katon tästä ylempää. Joo. Tuonne yhteen suuntaan ei ainakaan päässyt. Ja mä testaan, tännekin on kyllä ihan sairaan vaikea kulkea, mutta mä testaan vähän mennä täällä. Katso, jos täältä löytyy jotain. Tuolla on bastioni heti. Onko? Okei, toi on hyvä. Missä sä nyt oot? Ehkä mä tuun sinne, täältä ei meinaa pääse minnekään oikeesti. Missä se nyt Joo, on? eli tossa näkyy bastioni. Ja sitten jatkuu myös tonne alas. Joo. Mites? Koitetaanko päästä noiden chestien alle? No se varmaan olisi paras taktiikka tässä. Tässä joo, tossa on heti 12 chestia. En tiedä näenkö noin. Kaiva vaan sit alaspäin, mä hyppään sit siihen samaan. Sano sit kun se on silleen hyvä, niin mä vaan tuun sinne ja blokkaan. No nyt pääseekö se siitä kaivaa? Jes. Tää on tää, missä on toi keskipaikka. Onko jos mä yritän tulla sinne? Pitäisikö vaan mennä tonne keskichestiin? Mä voisin vaikka mennä sinne ja sit blokkaa itteni sinne jonnekin. Mä etin sillä aikaa muita chestejä täältä. Tästä on kiva, tässä oli bruteja. Sieltä tulee muutama brute lisää. Oh my god. Sinänsä. Näyttää siltä, että suurin osa meni laavaan. Ai nyt mulla on uusi shieldi. Yritetään vaan nyt löytää kultaa. Kuinka paljon sulla on ironi? Mulla on 10 ingottia. Melkein sanoisin, että tee iron pikki ja mainitaan noi kultablokit, mitä täältä löytyy. Tää tulee muutama. Ei. Okei, ei kai mun kamat mennyt minnekään. Saatais mennä laavaan. No jos suuri osa säily, niin... Mehän voitais sinänsä, kun meillähän on tarpeeksi obsidiania, niin mehän voitais vaan etsiä Warped Forest, jossa on nopeampi tapa hankkia meillä Enderpearleja. Niin. Joo, pitäisikö etsiä Warped Foresti, koska meillä on nyt gravelia, ironia, obsidiania. Mun mielestä joo, vois olla ihan hyvä idea. Miten mainitaan täältä nyt vaikka tästä ylös? Oho, anteeksi.
tästä. Voinko tappaa näitä bosseja vähän, koska on aika ruokavähissä. Onko sulla sitä kiveä? Ei. Ei oo yhtään. Mennäänkö sen bastioniin vielä takas? Joo, tai jos sä käydyt siellä, niin mä voin lähteä Bridgeä tänne päin. Tai Joo. kulkee vähän tänne päin, niin mä ehkä katsoo, että onks täällä jotain. Fortressi löytyi. Ja Warped Forestin vieressä. Jes. Okei, tää on ihan hullu. Tää oli helppo peli. Jes. Okei, nyt ei vaan kuolla, niin tää on helppo. Joo, siis tää on oikeesti ihan täydellinen. Onko se kuin lähekkäin? Niinku Voinko melkein. portaali siihen väliin valmiiksi ja käyätti sängyt? No siis vois vaikka, koska tää on melkein ihan tässä vieressä. Tästä mennään reitti tänne. Kun mä saan, tai haluatko sä siis mennä eka Overworldiin ja hankkia respawnin? Joo. Vois olla ihan fiksu. Joo. Pitää nyt miettiä, että mihin me tehdään se portaali. Tai haluatko sä sen vaan tähän? Tehdään tähän vaan. Joo, niin sit saa olla tarkkana, ettei misklikkaa yhtään. No niin, ekaa kertaa tässä pelissä, niin mennään Overworldiin. Otetaan, menepä kauan. Okei. Tai tietty, jos tästä löytää jostain läheltä kylän, niin sekin olisi hyvä, mutta en mä tiedä, onko tällaisella biomella missään. Mä menen vähän tänne päin käymään. Katsomassa, jos täältä löytyy jotain. Tuolla on itse asiassa kylä, mä näin katon tuolla. Joo, tuolla on kylä Tässä oikeesti. on muuten Trial Chamberkin lähellä. Sinne me ei ole kyllä menossa. Ei oo varmaan tarvetta kyllä. Miksi tää näyttää niin skriptatulta tällä hetkellä? Tossa on heti kylää tyyliin tossa vieressä. Tässä olisi kyllä vesimeloniikin, jos me halutaan ruokaa. Mennäänkö nyt vaan sinne Fortressiin? Mennään vaan. Etitään varmaan eka se spawneri ja sit vasta laitetaan se fire resistance, että riittää varmasti. Joo. Mennään varmaan vaan tänne.
Nyt löytyi. Pääseekö tänne? Joo, ihan hetki. Noin. Pitäisikö tästä rakentaa joku katto tähän? Mulla on 1. Ei kun 2. Onko sulla 3? Joo, mulla on 3. Eiköhän nää riitä. No nyt meillä on 13. Otetaanko vielä niinku 1 tai 2 silleen, jos niitä hajoaa paljon, niin sitä ainakin riittää. Tapetaanko tää vaan tästä? Joo. Kuoro. Ei. Mä kuolin. Ei. Okei, mennään nopea takas. Joo, mä ehkä sain nää. Ainakin osan takas. Sait sä mun kamoja? En vielä. Nyt sä ainakin ehkä löydät tänne. Kyllä tuonne. Melkein vaan sit kannattaa tyyliin lähteä tästä kaivaa. Sanoisin about tästä. Niin. Hei, mä löysin. Onko hyvä? Noniin. Näin mennään. 3, 2, 1 nyt. Noin. Sitten menoks. Okei. Tästä. Mäkin voin kiivetä tästä vai johonkin. Ei ne oo kauhean vaikea tästä alhaaltakaan povittaa. Joo. Tietty jos sä kiipeät yhteen, niin sit sä saat sieltä oikeastaan kaikki, mut... Ehkä mä teen silleen. Ja mä sain jo yhden. Tuu vaan nopea takas. Tästä vaan nopea. Koitin kiipeä tota tornia, niin painan S vahingossa. Toi meni siitä. Nopeasti. Uusiksi. Uusi yritys. Mä sain ton toisen.
Joo. Noin. Ei kun tuolla on vielä yksi. Yes. Okei. Okay. Yes. Noin. Nyt on hoidettu. Täältä Oh, shit. hännällöltä päästä. Kuolen. Ei. Ei, pois. Ei mun kamat ehkä lentää voi. Ei ihan.